pähkinä tässä. Radio Vaasan paikkaavana toimittajana ihan uusi pesti taas, mutta katsotaan, tää on toinen otto. Eiköhän tää mene vielä ihan nätistä. Mikke, mitä äijä? Ei mitään, pelkkää hyvää. Tässä ollaan paljon kierretty ja viikonloput on ihan tukos keikkoon ja sitten viikolla duunataan musaa. Ja otan easy lungiin siellä myös, mutta niinku, paljon saa nyt kiertää ihan workia koko ajan. Et niinku, me saatiin jo levy valmiiksi, mutta me ollaan työstetty jo niinku, tokalevyn juttuja jo niinku, nyt, että ei jäädä niinku, lepäilemään yhtään, vaan niinku, vedetään täysin. Kuulostaa äärimmäisen hyvältä. Uusi levy tippuu kohta. Haluatko siitä puhua jotain? Joo, eli 20. päivä marraskuuta tippuu mun esikoisalbumi nimeltä Nikke tulee kotiin. Ja ei mitään, siinä on 10 raitaa, 5 niistä on jo kuultu, on julkaistu niin paljon, mutta siinä on 5 uutta rallia. Sitten tulee vähän niistä bangeria ja vähän semmoista hyvän mielen rallattelumusaa ja sitten tulee sit semmoista räpimpää meininkin, missä vaan räpätään kovaa ja semmoinen miksi. Kuulostaa äärimmäisen hyvältä. Ei tässä mitään, me päästään äijä pyyhkiin vähän hikeä pois. No, tällä jatketaan. Vähän lämpenee tässä. Joo. Pää.